Tervehdys. Me ollaan Miki ja Milka, reipas keski-ikäinen pariskunta Hollolasta. Ollaan lähdössä jo aikuisen poikamme Ronin kanssa viettämään tämän kesän 2025 kesälomaa Puolaan. Reissun suunnittelu alkoi hyvissä ajoin jo viime vuoden syksyllä. Puola valikoitui matkakohteeksi 2 edellisen vuoden autolomien jatkumoksi. Olimme henkilöautolla muutaman viikon reissussa Latviassa, Manner-Virossa ja Saarenmaalla vuonna 2023 ja viime vuonna kävimme Puolassa myöskin parin viikon reissulla. Silloin kohteenamme oli Gdansk ja sen lähialueet. Nyt saimme järjestettyä 4 viikon loman syyskuulle. Syksyn ja talven aikana katselimme muiden reissaajien tekemiä videoita YouTubesta. Tutkimme Puolan nähtävyyksiä netistä, hyvänä sivustona mainittakoon esimerkiksi puolatravel.fi ja aloimme merkitsemään mielenkiinnon kohteita Googlen My Maps-sivustolle. Kun kohteita oli alkanut kertyä kartalle runsaammin, aloimme miettiä, että missä päin yöpyisimme ja miten pitkään. Koska osalla reissaajistamme on gluteeniton ruokavalio, aloimme selvitellä reissun varrelle ja erityisesti tulevien majoituspaikkojemme läheisyyteen sijoittuvia gluteenitonta ruokaa tarjoavia ravintoloita, gluteenittomia leipomoita sekä kahviloita, joilla on tarjottavana jotain gluteenitonta kahvien lisäksi. Edellisvuoden Puolan reissun opit takataskussamme suuntasimme Find Me Gluten-Free-sivustolle. Lisää tietoa saimme Puolan keliakiayhdistyksen virallisilta sivuilta sekä yksityisen Joodi Ettenbergin ylläpitämien Legal Nomads-sivujen kautta. Lisäsimme löytämämme paikat aiemmin mainittuun Googlen My Maps-sivustoomme. Kevään koittaessa aloimme tutkiskella majoitusten hintoja ja varasimme laivamatkat Helsingistä Tallinnan ja takaisin sekä koko kuukauden majoitukset. Hintaa majoituksille tuli 3 henkilöltä yhteensä noin 1 500 euroa ja kaikki majoitukset varasimme booking.comin kautta. Aiempina vuosina lomiemme muistot on tallennettu omiin puhelimiimme. Lisäksi Milka on jakanut reissuistamme kuvia, videoita ja tarinoita omille tutuilleen Facebook-sivullansa. Talven aikana seurattuamme useamman reissaajan videoita alkoi mieliimme syntyä ajatus, josko mekin saisimme tehtyä omasta reissustamme videopäiväkirja tyylisen muiston itsellemme. Aloin tutkia erilaisia vaihtoehtoja äpeistä, joilla reissu olisi dokumentoitavissa puhelimilla kohtuullisen vähien sadatteluiden saattelemana siellä reissun päällä. Toiveena oli, että voisimme tehdä videoita, joissa olisi seassa sekä karttaa, videoita että kuvia. Mietimme myös, että videoihin olisi hyvä saada infoksi tekstiä tai puhetta. Erinäisten testien jälkeen valitsin videoeditoriksi VN Videoeditorin kartan kanssa reissun suuntaa näyttämään Travelboastin. Päätimme myös, että emme tahdo itse juontaa niitä videoita siellä reissussa, joten valjastimme tekoälyn tarinankertojaksi, kuten varmasti olettekin jo huomanneet. Kertojan ääni on Eleven Labsin käsialaa, ääninäytteestä tallennettu meidän molempien äänet, jotka ohjelma generoi ääninäyttelijäksi. Kirjoittelemme ohjelmaan haluamamme tekstit ja tallennamme ne äänitiedostoiksi, joita sitten käytämme videoissa. Haastettahan tässä on todella paljon, mutta eiköhän tästä yrityksen ja erehdyksen kautta saada reissua talteen. Tätä introa kirjoitellessa reissun lähtöön on vielä kuukausi aikaa. Tekisi mieli jo alkaa pakata autoa. Perustimme myös YouTube-tilin Miki ja Milka meillä ja maailmalla, jonne reissun videot sitten latailemme. Tervetuloa mukaan. Tähän väliin sopii mun mielestä hyvin joitain vuosia sitten sosiaalisen median alustoilla pyörinyt julkaisu. Mennään ulkomaille. Hurraa, päivä, mennään ulkomaille.
Kohteemme onkin heti Tallinnan sataman läheisyydessä. Tallinnan Telliskiven alueella avautui huhtikuussa kansainvälinen interaktiivinen kiertonäyttely Da Vinci Genius, joka tarjoaa syväsukelluksen Leonardo da Vincin luovuuteen, tuotantoon ja ajatteluun. Näyttely esittelee Da Vincin taiteellisen perinnön lisäksi yleiskatsauksen hänen tieteellisiin tutkimuksiinsa ja teknisiin visioihinsa sekä pohdintoihin ihmiskehosta, luonnosta ja jopa avaruudesta, kertoo Poco-museon johtaja ja näyttelyn järjestäjä Linnar Viik. Innovatiivisen teknologian avulla kävijät voivat eläytyä maailmaan Da Vincin silmin. Viikin mukaan näyttelyn tavoitteena on innostaa pohtimaan Da Vincin ajatusten kytköksiä nykyyhteiskuntaan ja tieteen kehitykseen. Da Vincin poikkeuksellinen mieli ennakoi jo 500 vuotta sitten monia nykyajan globaaleja haasteita. Luovuus kohtaa huipputeknologian, näyttely hyödyntää interaktiivista tekoälyteknologiaa, koko tilan täyttäviä projisointeja ja 360 asteen äänisuunnittelua. Tuloksena on kokemus, jossa klassikkoteokset kuten Mona Lisa ja Viimeinen ehtoollinen heräävät eloon uudessa valossa. Da Vincin innoittama taideelämys tutkii luovuuden rajoja teknologian, valon, tarinankerronnan ja musiikin keinoin. Näyttelyn on tuottanut lontoolainen Phoenix Immersive Studio ja sen on konseptoinut ja suunnitellut berliiniläinen Flora and Fauna Visions. Äänisuunnittelusta vastaa Grammy-ehdokkuuden saanut brittiläinen DJ Sasha, jonka luoma äänimaailma seuraa kävijää koko kokemuksen ajan. Liput olimme ostaneet muutama kuukausi ennen reissun alkua varmistaaksemme, että pääsemme laivalta suoraan näyttelyyn ennen matkan jatkumista kohti Jelgavaa, jossa vietämme ensimmäisen yön. I am a man who wanted to know everything. Something I always believed that I could. I was born to observe.